kuka on oikeasti vahva ihminen? Onko se se kaveri, joka on aina sananvalmis, joka sanoo tiukasti kovaa, joka pärjää kaikille? Se, joka, jos se tekee vaikka kanavaa, niin se sanoo terävästi, se ei koskaan paljasta mitään heikkouksiaan. Se on huippuälykäs, se on huipputaitava. Kukaan ei koskaan näe mitään muuta. Tää on Soraääni-kanava ja mä oon Hannu Heino. Morjes. Sunnuntaina on live, mikäli pysytään hengissä ja tajuissaan. Mä toivon, että mä saan jonkunnäköisen liven kasaan ainakin. Tai saan. Miksen sais? Elikkä puhutaan siitä, minkälainen on vahva ihminen. Onko se vahvuutta, että on kova, on tiukka, iskee kovaa? Niin kuin mä, joka teen tätä Soraääni-kanavaa ja tätä aktivismia, niin mä voisin tehdä ja leikata videot sillä tavalla, että niissä ei näy mitään muuta kuin se kova hyökkäys näitä kaikkia rikollisia vastaan ja muuta. Ja jää se vaikutelma, että tämä kaveri tietää, mitä se tekee. Se on kova jätkä. Siinä on vahva kaveri. Hyvänen aika. Mut mä en oo ihan samaa mieltä. Mun mielestä se ei ole vahvuutta ollenkaan. Mun mielestä se on heikkoutta. Ja miksi? Siksi, koska mä oon ollut fyysisesti joskus vahva ja hyvässä kunnossa ja mä vedin 250 km fillarilla päivässä eikä tuntunut missään yhteen putkeen pysähtymättä ja niin poispäin. Mä olin kovassa kunnossa. Ei se tehnyt musta vahvaa. Mä olin koulukiusattu. Ja se, että mä olisin esittänyt jotain, mä olisin ruvennut esittämään, hei mä oon kova jätkä ja siinä oikeastaan ainoa vaihtoehto olisi ollut ruveta kans tönimään jotain heikompia nörttejä tai jotain. Vielä minua heikompia. Koska fyysisesti minua heikompia, siellä oli kyllä paljon. Niin ei. Ei se tee musta vahvaa. Se, että mä oon hiljainen tai muuta, niin se ei myöskään tee musta heikkoa. Sitä mieltä mä oon. Ja tossa tuli kommentteihin, viime liven kommentteihin muistaakseni, että pitää olla vahva tai ainakin esittää vahvaa. Muuten ei saa apua eikä tukea. Niin ootteko te samaa mieltä oikeesti? Voitte tulla sunnuntaina liveen sitä kommentoimaan. Mä en oo samaa mieltä. Mä oon tän kanavan ensimmäisessä videossa aloittanut sillä, että mä kerroin omista heikkouksistani. Kerroin kuinka kipeä mä oon, kuinka epätoivoisessa asemassa mä oon. Ja kuinka mä pyydän sitä, että tulkaa auttamaan. Siis sillä tavalla, että katotte tätä kanavaa, katotte näitä videoita ja levitätte sitä tietoa, että hei, tässä meidän hyvinvointi Suomessa jotkut kärsii. Ja mihin se on sitten johtanut se tilanne? Nyt mennään lokakuuta jo ja kanavalla on yli 100 000 katselukertaa. Se on aika paljon tämmöisellä pienellä kanavalla, jolla asia on kuitenkin aika tylsää, aika kuivaa noin periaatteessa ja kaikkein kuivin on ehkä juontaja, joka on pikkasen hakoteille, joka ei osaa tehdä kunnollisia videoja ja niin poispäin. Elikkä
vähän niin kuin kaikki on pielessä kanavalla ja mä oon todella esittänyt, kuinka heikko mä olen, niin te olette tullut mukaan. Niin mun mielestä tarvi olla vahva, eikä varsinkaan tarvi esittää vahvaa. Mitä helvettiä semmonen, että esittää vahvaa ja kovaa? Mitä ihmettä? Kenen tarvii sillä lailla tehdä? Kyllä mä ainakin luotan siihen, että te olette älykkäi ihmisiä, te olette hyvän tahtoisia ihmisiä. Ja jos mä oon aito ja rehellinen, niin silloin mä saan teiltä tukea. Mikäli mä oon sen arvone, mikäli te ootte sitä mieltä, että hei, ton kaverin tätä ajatusta kannattaa tukea, niin mä saan tukea. Jos mun ajatukset ei ole sen arvoisia, niin sit mä en tietenkään saa keneltäkään tukea. Niin kuin kukaan ei saa tukea, jos sen ajatukset on ihan perseestä. Mutta niin kuin jos mun ajatukset on tukemisen arvoisia, niin kyllä mä uskon, että mä parhaiten saan tukea sillä, että mä oon oikeasti avoin ja rehellinen. Niin kuin tämän Sora-äänikanavan edellisessä videossa tuossa kerroin, niin tilanne on tosi paha. Tämäkin video on sängystä tehty. Ja tämä nyt mainostaa sunnuntain liveä. Elikkä tulkaa sinne keskustelemaan tästä, että kuka on vahva ihminen. Ja mä kerron tähän lopuksi vielä yhden esimerkin yhdestä vahvimmista ihmisistä, mitä mä oon koskaan tavannut. Täällä on pikku kärpänenkin joku. Joo, niin vahvimmista ihmisistä, mitä mä oon koskaan tavannut. Ne ei ole mitään bisnesmiehiä tai huippupoliitikkoja tai jotain muita neroja. Ne on ollut mun potilaskavereita, huonekavereita sairaalassa ja myöskin tuolla Kaarinan terveyskeskuksen vuodeosastollani. Ja TYKSissä ennen kaikkea ne ihmiset, jotka on ollut todella vakavasti sairaita. Ne on osoittanut sen, mikä on oikeasti vahva ihminen. Missä mäkin olen tavallaan vähän ehkä hävetenkin katsonut sitä, että tollasta munkin pitäisi enemmän olla. Mä kerron eräästä miehestä, joka oli semmonen noin 40-vuotias suunnilleen, en nyt muista enää. Hänellä oli perhettä, hänellä oli vaimo ja 3 lasta. Nuorin lapsi oli hyvin nuori, se oli joku 3-vuotias. Sitten oli tommonen ekaluokkalainen 7-vuotias ja sitten oli semmonen noin 10-vuotias lapsi. Ja nämä lapset ja tämä vaimo kävi luonnollisesti siellä katsomassa päivittäin, he oli siinä ja lapsetkin touhus isän kanssa ja muuta. Ja se oli 2 hengen huone, eli mä ja tämä mies oltiin siinä huoneessa, siinä ei ollut muita. Niin se oli aika rauhallinen paikka, että nämä lapset ja tämä vaimo pystyi olemaan siinä todella paljon, koska muahan se ei haitannut, että mä oon tämmöinen yksinäinen sussi, eikä mua haitannut, se oli ihan kiva vaan, kun oli lastenkin touhua siinä ja muuta. Niin tällä miehellä oli semmoinen, että hänellä oli tämmöinen erittäin vakava sisäelininfektio, mikä oli infektoinut maksaa, munuaisia ja mitä kaikkea. Se oli vaikka kuinka monessa, oliko se haimakin vielä. Ja siis hän oli yhtäkkiä saanut tämmöisen jonkun infektion, joka oli aivan järkyttävä, aivan siis mieletön. Ja hänen kunto putosi todella nopeasti. Mä itse olin siellä sillä kertaa 2 viikkoa ja tämä mies oli mun kanssa samassa huoneessa 4 päivää siitä ajasta. Ja sinä aikana niin hän tuli siihen, hän tuli aika nopeasti ensiavun jälkeen siihen huoneeseen. Ja hän muuttui pikkuhiljaa ensin siniseksi ja sitten hän muuttui semmoiseksi keltaiseksi ja sitten semmoiseksi vähän mustelman väriseksi niin kuin sinipunaiseksi. Ja
Välillä hän oli ihan semmoinen porkkanan keltainen ja tota noin, niin, elikkä se tauti jylläs aivan käsittämättömällä voimalla. Ja hänen hyvin tämmöinen fyysisesti hyväkuntoinen keho ja muu, niin se sortu siinä sen 4 päivän aikana ihan totaalisesti. Elikkä hän romahti ja sen näki päältäkin, että terve 40-vuotias mies alkoi näyttää semmoiselta yli 100-vuotiaalta vanhukselta muutamassa päivässä. Ja vaimo ja lapset kävi siinä ja vaimo tietenkin oli aika paniikissa, lapset oli kauhuissaan. Ja tällä miehellä oli valtavat tuskat. Se oli todella kipeä. Sen kipuja, pahoinvointia ja muuta ei pystytty lievittämään. Sillä oli todella siis tilanne, että hänen elimet olivat pettämässä kokonaan ja lopullisesti. Ja tämä mies, mitä hän teki, kun tämä perhe kävi? Hän lohdutti vaimoa, hän oli iloinen, hän hymyili sen valtavan kivun ja pahoinvoinnin sisältä, mitä mä näin silloin, kun hänen perhe ei ollut siellä käymässä, niin hän oli aivan hirvittävissä tuskissa. Se oli aivan käsittämätön pahoinvointi ja kipu ja kaikki. Mikään lääkitys ei auttanut siihen, koska ne sisäelimet oli jostain syystä tuhoutumassa. En tiedä, mistä oli kysymys tarkalleen, kun en ole sen alan ihmisiä. Niin kaikesta näki, että hän on kuolemassa tai jotain sinne päin ja nopeasti. Niin hän käytti sen ajan, hän lohdutti vaimoa, hän lohdutti lapsia, hän leikki iloisesti lasten kanssa, kaikkea niin kuin, hän tuki niitä muita ihmisiä. Ja hän jopa tuki sitä, kun hoitajalla oli hyvin paha mieli, tämmöinen nuori naishoitaja, joka myöskin näki sen samalla tavalla kuin minäkin sen näin, vaikka olin täysin tietämätön mistään tämmöisessä lääketieteessä, niin näin, että tämä mies on kuolemassa. Se oli jotenkin hyvin selvästi näkyvä asia. Niin minä sitten kattelin sitä siinä ja tämä nuori hoitaja, kun kävi siinä hänellä tuomassa lääkkeen ja muuta, niin tällä hoitajalla välillä meinasi tulla itku, koska hän näki, kuinka kauhea tilanne tämän 40-vuotiaan miehen tilanne on. Ja tämä mies myöskin tätä sairaanhoitajaa lohdutti. Et niin kuin ei tässä mitään, että niin ihan hyvä kiva, että ei tässä, et ei mitään murhetta ja heitti jonkun vitsinkin siinä ja muuta. Eli hän tuki kaikkia ympärillään. Ja sinä aikana mullekin kävi niin, että mun voimat petti ja mä tuupertusin siihen sängyn viereen. Ja tämä mies oli aivan puoli tajuttomana siellä omassa sängyssään, mutta siitä huolimatta hän hälytti hoitajan, joka auttoi mut sieltä lattialta sänkyyn. Eli hän pelasti mut ja sitten hän vielä jutteli mun kanssa, kun mullakin oli hirveä paha olo sit, kun mä löin itteni siihen sänkyyn ja muuhun ja pelotti ja kaikkea, niin hän lohdutti muakin. Eli hän toi pelkkää hyvää oloa ympärilleen, ihan käsittämättömän määrän. Ja mitä tälle miehelle sitten kävi? No sen 4 yhteisen päivän jälkeen, niin hänet siirrettiin aika nopeasti siitä ja sitten kuulin, noin vuorokautta myöhemmin kuulin, että tämä mies on menehtynyt. Hänestä oli muistokirjoitus muun muassa Turun Sanomissa sitten. Tämä mä halusin kertoa siksi, koska tämä mitä tässä kommentissakin oli, että pitää olla vahva tai ainakin esittää vahvaa. Niin tämä mies, hän menetti kaiken sen, mitä yleensä kutsutaan vahvuudeksi ihmisessä. Hänellä ei ollut mitään ulkokuorta jäljellä enää, ei vahvuutta, ei rahaa, ei terveyttä, ei mitään. Kaikki oli mennyttä
Hän tajusi sen, hän tajusi sen, tunsi sen. Ja nyt tapahtuu jotain aivan kauheeta, että mä olen kuolemassa. Sen tajus myös ihmiset siinä ympärillä, sen tajus hoitajat, sen tajus perhe, sen tajusin minä. Kaikki näki sen. Se oli niin hirveetä ja nopeeta kyytiä, että se oli joku tämmönen tappava infektio, joka oli käsittämättömän nopea. Niin tämä mies kuoli, mutta hän oli siinä heikkoudessaan, sairaudessaan, kun hänellä oli paha olo, hirvittävät kivut. Ei mitään, mitä pidetään vahvana. Niin hän oli vahvimpia ihmisiä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Mä toivon, että hänen matka jatkuu mukavana. Hän olisi sen ansainnut todellakin, jos joku. Tämä on mun mielipide vahvasta ihmisestä. Vahvempia ihmisiä on ne, jotka on eniten kärsineet. Ne tietää, mitä kipu on, mitä on tuska, mitä on menettäminen. Ne niin sanotut vahvat ihmiset ja vielä enemmän ne, jotka esittää vahvaa, ne ei ole koskaan menettänyt mitään. Ne, jotka esittää, että he on vahvoja siinä mielessä, että he voittaa kaikki, niin he ei ole koskaan kohdannut ketään arvostaan vastustajaa. Jokaiselle löytyy voittaja. Sullekin löytyy voittaja. Ihan missä tahansa asiassa, niin sulle löytyy aina joku, joka on parempi kuin sinä. Ja sen takia semmoinen vahvuus, se on turhaa. Se on täysin semmoista lapsellista pelleilyä. Jos sä haluat olla vahva, niin ole aito. Uskalla kertoa se, mitä sulle tapahtuu. Mä pidän vahvuutena sitä, että muut on tehnyt mulle niin kuin mä teen nyt teille. Eli muut on kertonut mulle sitä, kun he on ollut paskat housussa jossain City Marketissa verta valuen ja odottanut ambulanssia siinä, kun muut asiakkaat kulkee omia menoja ja näkee heidän häpeänsä. Mä kerron ne samat asiat omalta kohdaltani teille, jotta te voisitte oppia ja ymmärtää sen, mikä on vahvuutta, mikä on todellista vahvuutta. Vahvuutta ei ole se, että esittää vahvaa. Vahvuutta on se, että kestää kaiken sen kärsimyksen, mitä elämä voi pahimmillaan tuoda. Ja silti vielä jaksaa hymyillä. Kiitos paljon teille. Se on morjes. Nähdään viimeistään sunnuntaina livessä 19.00. Morjes!